Mä oon lapsesta saakka matkustanut hyvin useassa Euroopan maassa, ja mä haluan nyt teille kertoa sen, että miten mä itse matkustan, ja sen, että minkälainen pääkaupunki on Kreikan pääkaupunki Ateena. Mä itse kilpailutan lennot ja paluulennon vaihtamalla lentoyhtiötä. Kilpailutan majoituksen. Itse suosittelen tsekkaamaan Matkaseuraa maailmalle Facebook-ryhmän, mistä voit löytää matkaseurareissulle ja kenties uusia ihmissuhteita. Euroopan sisäisille lennoille otan mukaan treenikassin matkalaukuksi, mikä menee hyvin käsimatkatavarana, lisäkuluja ei tule. Maksuvälineet suojaan skimmausta varten suojakuorilla. Mutta ei muuta kuin let's go lehmät ja navetta palaa. Täältä tullaan Ateena. Ennen lentoa suosittelen ostamaan jotain evästä lentokoneeseen, koska koneessa ja turvaselvityksen jälkeen hinnat ovat paljon kalliimmat. Itselleni Alepasta mukaan tarttui limutölkkiä ja Twix-patukka. Aluksi oli suu, Puokka ja Jussi ja pohjoista lakeutta julmetusti. Mut kuka hullu tätä maata viljelee? No tervetuloa Suomeen. Täällä asuu katajainen kansa, joka ylivoiman eessä ei jätä kotiansa. Mut joka Espanja muutosta haaveilee, kun lottoa tekee. Täysosumakaan ei ihmistä muuta, onhan Turuskoivotkin samaa puuta. Se kova päisenkin nöyräksi opettaa, puhalla viljaa korjaa. Pimeässä kesä odotetaan, sit juhannustanssit räntäsateessa juhlitaan. Meidän tahtoa voi kyllä koettaa, turha liikaa ottaa. Ja me huudetaan, et antaa tulla vaan. En mä pakkasta pelkää, ei se pysty mun korollaan. Välillä kaadutaan, mut aina noustaan uudestaan. Se on siunaus ja kirous, että synnyttiin Pohjolaan. Lääkäri vasta kun verta kustaan, kahvi ja huumori täällä on mustaa. Tervetuloa Kreikan pääkaupunkiin Ateenaan. Tähän yli 600 000 asukkaan kaupunkiin, joka toimii maan politiikan, talouden, teollisuuden, yritysmaailman ja kulttuurin keskuksena. Kaupungista on lähtöisin länsimainen demokratia ja filosofia. Mun oma tommonen ensikosketus tähän kaupunkiin on se, että tämä on aika puhdas sitten kokonaisuudessaan. Että täällä on todella puhtaat kadut, tiet on todella puhtaat, puistontot on todella puhtaat. Ehkä semmoinen ainoa asia, mistä mä en ymmärrä, on noi kirjaimet. No aakkoset on todella vaikeita mulle. Ja mä en niitä osaa en sitten yhtään. Niin saa kyllä sitten vähän käyttää omaa mielikuvitusta. Mä oon kuullut itse asiassa mun entiseltä työkaverilta, että kreikkalaiset ovat kovia siivoamaan. Niin mistä mä tiedän, jos mä löytäisin jonkun kreikkalaisen kotiin täältä tuliaiseksi, niin tarvitse kotona sitten siivota itse. Majoituksena minulla toimii halvin hotelli keskustassa, missä minulla on käytössä erittäin iso parveke ilman ainuttakaan terassikalustetta ja juomat viileänän lavuarissa, koska ei ole myöskään minijääkaappia. Mulle matkustaessaan majoitus ei ole koskaan ollut mitenkään äärimmäisen tärkeää, mutta kyllä mä uskallan sanoa, että tämä on ollut rumin hotelli, mitä mä oon koskaan ollut. Viisuvaneille entisissä viisuarennossa käyminen on eräänlainen pyhiin vaellus, missä pitää aina käydä. Suomen ensimmäinen Euroviisuvoitto tapahtui täällä. Ateena on myös isännöinyt kesäolympialaisia vuonna 2004, missä Suomi sai 2 hopeamitalia. Itse olympia kyllä näyttää jo kovin autiolta. Myöhästyin sitten metrosta. Käydään seuraavaksi tutustumassa Ateenan shoppailumahdollisuuksiin ja käydään samalla tutustumassa kaupungin ravintolamaailmaan. Mä itse en ole koskaan ollut oikein varsinaisesti mikään shoppailija, että mä itse tykkään enemmän tukea niitä paikallisia käsityöntekijöitä mieluummin ja ostaa tuommoista peruspaikallista rihkamaa, jos näin voi sanoa. Itse olen sitä mieltä, että reissussa ei koskaan kannata ostaa mitään sellaista, mitä saa Suomesta, koska hinnat ovat yleensä samat ja ei tarvitse turhaan kantaa paluumatkalla. Itselleni mieluisa paikka oli paikallinen kilokauppa, missä kierrätettyjen vaatteiden hinta määräytyy vaatteiden painon mukaan. Itselleni mukaan tarttui 1 paita. Ateena tarjoaa mielettömiä taide- ja kulttuurielämyksiä ja myönnettäköön, että paikalliset korut ovat tajuttoman hienoja. Täällä keskusta-alueella on todella paljon tämmöisiä pieniä mukavia ravintoloita, mihin on mukava tulla istumaan iltaa.
minun omaan henkilökohtaiseen bucket-listaan on aina kuulunut se, että pääsee sinne Hard Rock Cafeen, missä mä join muutaman rinkin happy hour hintaan. Mukavan shoppailupäivän jälkeen on mukava istua drinkeille happy hour hintaan. Ateenan Hard Rock Cafeessa on drinkkejä tarjolla puoleen hintaan. Oma suosikkini oli Electric Blues, eikä Purple Hazekään huono ollut. Ateenassa aamu on mukava aloittaa tuoreella leivällä ja hillolla. Myöskin paikallinen Caesar-salatti on täällä herkullista. Reissussa minulla on tapana suosia McDonald'sia uteliaisuudella, miten ruokalista eroaa Suomen McDonald'sin kanssa. Itselleni Ateenassa ihmetyksen kohde oli ananastikku. Eikä semmoinen erikoinen ruokaelämys, minkä mä oon täällä Ateenassa kokenut, ollut tämä baklava, tämmöinen leivos. Se oli semmoinen siirapista tehty pähkinäinen pistaasi leivos, missä oli semmoinen ohut, rapea, semmoinen taikinalevy. Ja tämä oli mun mielestä semmoinen elämykseltään niin erikoinen, että ei ehkä istunut ihan tämmöiseen suomalaiseen makunystyröihin ollenkaan. Mä luulin, että se olisi ollut se baklava semmoinen suklaaleivos, missä olisi ollut sisällä jotain pehmeitä täyteläistä suklaata, mutta se olikin ihan vaan semmoinen pähkinäinen leivos. Ja voi sanoa, että ei kyllä ollut yhtään omaa suosikki. Yksi asia, mitä mä itse rakastan täällä matkustamisessa on tosi paljon on se, että täällä ulkomailla on semmoinen kahvilakulttuuri, mitä meillä ei oikein Suomessa ole koskaan ollut. Että kahvilat ei ole mitenkään niin kuin älyttömän kalliita, mutta sitten jos nyt Suomessa mennään kahville, niin se on niin kuin helposti yli 10 euroa. Ja ylipäätänsäkin, niin ei meillä Suomessa ole semmoista kahvilakulttuuria, että lähdetäänpä käymään kahvilassa tai lähdetäänpä kahville. Ja Suomessa kaikki kahvilat on yleensä ketjuja, niin täällä on enemmän semmoista pienyrittäjämeininkiä täällä ulkomailla, niin se on ehkä semmoinen asia, mistä mä itse tykkään kaikista eniten. Mä oon itse vähän hieman pettynyt, koska mä olisin odottanut, että täällä Ateenassa olisi jotain yökerhoa ollut, mutta niin ikävä ja julma kuin se on, niin nyt kun on vähän tämmöinen kesäkausi, niin kaikki yökerhot ja kaikki bilepaikat ovat siirtyneet tuonne Mykonosin saarelle. Niin tää on aika sillä tavalla vähän tyhjä, että täällä on vaan näitä ravintoloita, ruokaravintoloita turisteille. Itselleni iloinen yllätys oli, kun Ateenan keskustan ulkopuolella avautuu hulppeat rannat ja merimaisemat. Olisi ollut hirveän mukava käydä uimassa, mutta siinä on taas sitten se riski, että kuka katsoo sun tavaroiden perään, laukkujen perään. Sillä ei ollut oikein mitään lokerikkoa, mihin sä voit viedä omia tavaroita, vaatteita sillä välin, kun käyt meressä uimassa. Niitä on ehkä siinä määrin vähän ikävää matkustaa itsekseen. Mutta ihan mukavaa ja tietää se, että ainakin Ateenassa on tuommoisia uimarantoja, mihin voi mennä. Tosiaan oli vähän maksullisia, että se oli semmoisia 8 euron sisäänpääsymaksuja ja sen turvin pystyy sitten käydä vähän paremmalla rannalla uimassa. Yksi matkustamisessa on se hyvä puoli, että sä voit itse omatoimisesti mennä ihan sinne, minne sä itse haluat. Sun ei tarvitse välittää kenestäkään muusta, mutta sitten kun sä matkustat taas porukalla, niin sä pystyt jakamaan niitä kustannuksia kavereiden kanssa vähän erillä tavalla. Ja sä pääset sen kokemuksen myötä vähän sellaisiinkin paikkoihin, missä yksin et välttämättä menisi ollenkaan. Tämä Ateena sopii ehkä kaikista parhaiten jollekin historiadikkareille, että tämä ei oikein ole semmoinen lapsiperheen lomakohde, että lähden lasten kanssa Ateenaan tai mikään tommoseen. Täällä ei ehkä ihan hirveästi ole mitään osteltavaa tai shoppailtavaa. Tämä on aika yksinkertainen kaupunki, yksinkertainen eurooppalainen kaupunki. Vaikka Kreikka on kärsinyt velkakriisin 2010-luvun alussa, on pääkaupunki Atena turvallinen kohde matkustaa. Spartalainen ei luovuta koskaan. Reissu alkaa tulemaan päätökseen. Itselleni Atena oli paikoin vähän tylsä. Kun Ateenassa on käynyt kerran, niin se oli aika lailla siinä.